Korkeakouluopiskelu saattaa usein näyttää tältä. Meillä Vetossa ei kuitenkaan tarvitse tylsistyä vain luennoilla tai tenteissä, vaan opiskelemme konkreettisesti työelämätaitoja muun muassa projektien kautta. Projektit ovat opiskelija- tai toimeksiantajajohtoisia ja jokainen saa itse valita omaa opiskelua tukevia projekteja. Projektit tarjoavat meille mahdollisuuden monialaiseen oppimiseen ja verkostoitumisen eri tahojen kanssa. Voit tutustua eri projekteihimme Veton someissa. Meidän yksi tärkeimmistä oppimismalleista on myös tiimioppiminen. Opiskelija tai koko tiimi pohtii ensin mitä haluaa oppia ja sen jälkeen luomme meidän näköisen työpajan. Työpajoihin voimme kutsua eri alojen asiantuntijoita, tiimivalmentajia tai opiskelijat järjestävät itse työpajan aiheesta, josta haluaa oppia. Työpajat harjoittavat meitä muun muassa parempiin vuorovaikutustaitoihin, tiimin johtamiseen ja itseohjautuvuuteen. Tiimioppien ja projektien avulla meistä hioutuu yhtenäinen ja osaava tiimi, jossa jokainen yksilö tuo oman osaamisensa esiin. Vetossa tunnet yhteisöllisyyttä ja saat räätälöidä oman näköisen opiskelupolun ja tulet luomaan verkostoja, joista tulet hyötymään tulevaisuuden työkentillä. Jos tämä olisi sinun tyyli opiskella ja haluat päästä rakentamaan oman näköisen opiskelupolun, jossa vapaus ja vastuu kulkee käsi kädessä, hyppää mukaan meidän tutkintoon. Hae mukaan!